Moro, täällä ollaan tosiaan Piipon leikotapahtumassa Turussa. Meikäläisen nimi on Onni ja kukas meiltä täältä löytyy meidän näyttelijäasetelmaa? Yes, Mäenpää Jussi ja tunnetaan sitten tuolla Instagramin puolella Brigtre nimellä, mikä meillä siellä tili on. Tosi hieno. Mahtavaa, ja siis sulla on täällä siis aivan loistava, mykistävä, aika uskomattoman kokoinen ja näköinen teos täällä. Haluatko sä avata ihan omiin sanoin, että mikä tää kokonaisuus tässä niin kuin on? No, tää on kaupunkiprojekti periaatteessa, ja tää on lähtenyt korona-ajan alusta. Lähti meillä tää, kaiveltiin, kun ei päästy mihinkään, kaiveltiin vanhat leikot esiin, lähdettiin niitä rakentamaan pojan kanssa, kun se tuli siihen ikään, ja sitten taas siitä itsekin vähän innostuneena lähdettiin rakentamaan kaupunkia sen pohjalta. Että lapset rakentaa noita valmistaloja, autoja, kaikkea muuta ja itse taas sitten muokkaa niitä siitä sitten vähän pidemmälle. Niin, eli tässä on niinku tämmöinen tietynlainen, että tässä on niinku otetaan Legon valmiita settejä ja sitten vielä niistä niinku rakennetaan eteenpäin niin, tai tällainen. Joo, kyllä nimenomaan. Että lähes poikkeuksetta jokainen näistä rakennuksista on jollain tavalla muokattuja. Tässä on ihan siis hullun paljon kaikkea. Haluatko sä esitellä tästä vähän, että mitä kaikkea meidän täältä löytyy? Joo, kyllä. Mä voisin lähteä siitä, että lähdetään täältä päästä vaikka meneen. Elikkä täällä on valmis tuota takaa, kun aloitetaan. Siellä on valmis setti, Legon setti, Avengers Tower, johonka toki kaikki tietää, jotka harrastaa supersankareita, tietää, että se on Marveliin liittyvä hahmo, tai siis rakennus. Ja sitten siinä nyt sitten kuvassakin näkyy just sopivasti DC:n hahmo, ja tähän yleensä särkeen on monesti näitä supersankari-genreä ihailevia ihmisiä, että mitä DC-hahmo tekee Marvelin rakennuksessa. Niin tää on vaan just nimenomaan, että sekoitetaan nyt pikkasen pakkaa siinä samalla. Joo, pieni tämmönen sekasorto näiden genrejen välillä ei ikinä huono. Ei, nimenomaan. Ja tuohon rakennukseen liittyen sitten, niin me ollaan toi alaosa rakennettu kokonaan uusiksi, eli tuosta toi torniosa on valmis setti ja sitten se alaosa sieltä on kokonaan itse rakennettua vähän esikuvan mukaan. Mikäs meillä täällä löytyy seuraavaksi? Seuraavaksi on historiamuseo, luonnontieteiden museo, ja sekin on valmiin setin pohjalta, mutta täältä esimerkkiä kun katsotaan täältä päädystä, täällä näkyy tästä valkoisesta viivasta ylöspäin on valmis setti. Ja kaikki, mitä tuosta sitten alapuolella on, rappuset, kalliot, rampit, niin ne on rakennettu sitten, muokattu sen mukaan, että me saatiin tavallaan semmoinen normaali, ei ihan yksikään luonnontieteiden museo kii kahdessa kerrostalossa. Niin sama homma tässä, että vähän tuotiin semmoista elävyyttä siihen, että se hengittää ja siinä on tilaa ympärillä. Sitten täällä vielä tämmöinen pikkuinen detaili. Oho, katoppa. Näin. Siitä lähtee. Hyvä esimerkki, että kuinka pahasti voi niinku lähteä palikat kävelemään. Korjataan myöhemmin. Niin. Niin, eli tääkin on sitten taas Saksasta tilattu osa. Eli semmoinen pikkuinen detaili, että kyllä. Kaupungeissa on yleensä myös graffitteja, että ne ei ole aina sitä pelkkää siistiä ja cleania. Kyllä se tuo vielä tähän silleen, myönnettäköön, että nämä tämmöiset niinku Lego-lisäykset kyllä kans tuo aika usein, vaikka ne ei virallisia lainausmerkissä olekaan, niin tuo siihen kuitenkin huomattavia semmoisia mukavia pieniä niin kuin lisäjuttuja. Kyllä. Mitäs meillä sitten löytyy? Seuraavaksi meiltä löytyy ihan Botanical Gardeni. Se on kahdesta Friends-sarjan setistä rakennettu yhteen. Ja sit sinne on itse rakentanut vielä lisäksi puita, kaikkea muuta tuommoista lisää. Ja muutenkin tämä luontoteema, mitä täällä menee, nämä puut, erilaiset puut, kuuset, haavat ja kaikki muut puut, niin ne on vähän semmoista, on itselle se oma rakas lapsi tässä hommassa, että mä tykkään niitä rakentaa. Ei ne rakennukset itsessään se ole se juttu, vaan sitten se, että kaikki muu se luonto, koska leikoilla rakentaminen, että miten sä saat kalliot tai puut näyttää aidoilta, niin se on se ehkä se haastavampi asia. Jep, nimenomaan siis kaikki tosi orgaaninenhan on silleen vähän niinku aina haaste tietyllä tavalla, kun kuitenkin Lego-systeemi on ainakin alkujaan ollut hyvin tämmönen neliskanttinen, niin sitten täältä niinku just tulee, niinku, mutta tässäkin äärimmäisen loistavasti ainakin tälleen omasta mielestä käytetty just näinkö tämmösiä luontoelementtejä ja muuta vastaavaa, ja se näyttää hän tuo hyvin tommoselta majesteettiselta, kun toi tuossa on tollanen oikein tyylikäs. Kyllä. Sitten monia varmasti kiinnostaa, että tää todella tämmönen mahtavan näköinen torni täällä taustalla. Kyllä. Haluatko kertoa siitä enemmän? Joo, eli se on Grand Hotel.
Se on lähtöisin ihan siitä, että mä ostin, torista ostettiin Friends Hotelli, Grand Hotel-sarja. Ja tuonne nurkan takaa, tuolta varmaan historiamuseo ja tuon Avengers Tornin välistä näkyy se museon etusiluetti. Niin mä lähdin sitä rakenteleen ihan aikani kuulluksi, kattelin, että miten mä saisin sen tuommoiselle normaalille alustalle rakennettua. Ja samalla mä kattelin sitten Harry Potter-sarjasta Diagonal Alley-sarjan yhtä rakennusta. Ja totesin sitten, no hitsi, että siinähän on ihan irlantilaisravintolan näköinen toi etusiluetti. Ja mä rakensin sen saman etusiluetin tähän, eli mä yhdistin siinä kohtaa kaksi eri asiaa yhteen. Ja sitten toi loppupää lähti, sitten tää torniosa, se lähti taas ihan tuolta YouTuben kautta, kun seuraa Pevin Spriggsiä, joka on amerikkalainen Lego-rakentaja, niin sieltä lähti se, että hänellä oli hieno vihreä torni, ja sitten mä totesin sitä, että no hitsi, että tähän sopisi niin kuin soistavasti tähän väriteemaan kokonaisuutena, ja mä lähdin sitä rakentaa sitten eteenpäin. Ja sen jälkeen siellä on sitten kokeellisia hommia, että sillä on autotallin ovista rakennettuja kääntöverhoja ja tommosia, että testattu, että miten ne toimii. Kun kaikissa taloissa on yleensä verhoja sun muuta, niin siinä on ensimmäinen testi, että miten se kääntöverhot toimii autotallin ovista rakennettuna. Jälleen kerran kyllä propsit tästä niin kuin loistavasta osan käytöstä, NPU, Nice Part Usage, ottakaa kaikki termit haltuun siellä. Kääriä esiintyy kyllä, se on siellä. Ja siellä on vähän muutakin hauskaa tarjoilijaa ja sun muuta tapahtuu. Ja sit siellä on polttariporukkaa alakerrassa baarin tiskillä ottamassa omaa. Niillä on tommoset banaaniasut, sun muut kaikki siellä mukana. Unohtuu osa noista välineistä ja noista osa hahmoista vielä tonne kotiin. Niitä piti olla vähän enemmänkin siellä, mutta tällä kertaa nyt näin. Henkilön, joka rakastaa just yksityiskohtaisia niin kuin Lego-rakennelmia, niin onhan tää niin kuin aivan loistava ja siellä mikki lentelee televisiohelikopterilla tai jollain vastaavalle, että kyllä niin kuin aivan mahtava kerrassaan on tämä kokonaisuus tässä. Sitten siirrytään eteenpäin, sieltä löytyy sitten vähän korotettua Corner Cafeta, Bookshopin rakennuksia, joista mä tein niin sanotusti korotetut versiot ja toisen mä muokkasin ton valkoisen version, mä tein sinne supermarketin sisään. Siellä on kaupan kassat ja noin sisällä. Voidaan sitäkin vähän myöhemmin ehkä katsoa. Ja sitten sieltä löytyy tietysti Brickbank, vähän korotettuna myös sekin. Eli vähän kaupunkin mukaan aina vähän korottelen niitä vakiosettejäkin, jos mä en niitä muuten lähde muokkailemaan. Sitten sieltä löytyy lasintekijän talo. Tän kyseisen rakennuksen ohjeet löytyy netistä ostettavissa. Se oli sen verran tyylikkään näköinen rakennus, että mun oli pakko se saada, koska noita läpinäkyviä palikoita, joita noissa käytetään, niin niitä käytetään vähän liian harvoin. Mä voin täältä aukasta vähän tätä rakennetta. Mä ihastuin pelkästään tähän sisukseen, että mitenkä voidaan läpinäkyviä osia käyttää. Onhan toi siis ihan mykistävän hienon näköinen, pakko sanoa, että en yhtään epäile kyllä niinku tätä. Se on kyllä niinku todella elegantti tommonen. Kyllä. Ja näyttävä. Kyllä, ehdottomasti. Oikein näyttävä siellä. Tuossa mun mielestä hauskasti käytetty myös niinku Legon kivimurikka vihreänä osaa tuossa kupolina. Kyllä. Mun mielestä se on oikein mukavan semmosen touchin siihen kyllä. Joo. Ehdottomasti. Osa käyttö siinäkin rakennuksessa jotain erilaista. Totta kai tää meidän tunnusomainen osasto. Markki, ja tällä hetkellä nyt siihen tuotiin nyt sitten Snowtrooperi, ja siinä on turkulaisittain nakkimuki kädessä, että sitten tulee tää tämmönen kompleksi. Eli tää on saanut ideansa New Yorkin toisiksi korkeimmasta talosta, Park Avenuesta. Sitä kutsutaan hammastikkutaloksi, ja tutkin sitä vähän aikaa sen rakennetta, ja totesin sen, että tää onkin aika helposti muutettavissa Lego-rakennukseksi tää realismi, tai tää rakennus todellisuudessa. Erikoisuutena, kun se on niin ohut se talo, niin siinä on tuulipinta-alaa aika paljon. Niin siinä on muutamassa välissä on aina tämmöiset tyhjät kerrokset, jossa on sylinteri tuolla sisällä. Eli tuuli pääsee talon läpi puhaltaan, niin se aiheuttaa tuommoisen kierteen, vastailmakierteen tuonne sylinterin toiselle puolelle, jolloin se talo ei heilu tuulessa. Niin mä toin sen nyt tähän Lego-rakennukseen sen saman ajatuksen, eli
se realismi taas siinä haki, että he enää realismin mukaan sitä tähän, että mikä sen rakennuksen oikeakin tarkoitus on, että miten se on. Jälleen kerran siis ihan hullu hatun noista näinkin tämmöisestä todella obskyyristä yksityiskohdasta, mutta siis aivan niin kuin loistavaa, että tämäkin on niin kuin otettu tänne, kyllä, tänne käyttöön. Ja sitten meillä on täällä minun rakas Tampere on myös mainittu täällä. Mä olen oikein iloinen tästä. Kyllä. Ja sehän on, kun me ollaan Tampereelta kotoisin ja mistä tää tuleekin, tää Brick Tre, niin Trehän on Tampereen lyhenne. Ja siitähän se tulee sitten, että palikka Tampere suomennettuna. Ja tänne, kun mennään tämän rakennuksen sisään, niin näytetään täältä. Katsotaan, kuinka huojakka. Noi, ei se sieltä kaadu. Sinne on rakennettu ihan Lego-myymälä sisään ai, sinne. Toi. Nyt on kyllä ihana. Toi on aivan ihana. Siis pakko sanoa, että aivan niin kuin loistava. Ja sitten kun on vanha rakennus, niin mä en halunnut tuoda liikaa sitä, että siellä on Legon brändi, vaan oli Legolta tuosta yhdestä setistä toi vanhan ajan niin sanotusti Lego-kyltti. Noin, niin tuotiin se semmonen, että siellä on se tematiikka myös sen. Sopii huomattavasti paremmin kuin semmoinen, että se olisi pelkästään tuo Legon uutta logoa kyllä. Oikein mahtava se teille. Se on Series 23, taisi olla noi hahmot, series, niin kuin minifiguuri Series 23 hahmoja, niin tuli se idea heti ensimmäisenä, kun sen näki, että tommosen, ton mä haluan tulla. Tuli semmonen brittiläinen komedia, takaa-ajokomedia mieleen siitä, että tällä lähetään, että siihen kun pistetään sitten musiikin päälle vielä. Jokainen voi käydä vaikka sieltä meidän Insta-tilistä kurkkimassa, että siinä on pistetty kyseisillä musiikeilla toi ja takaa-ajokohtaus teemotettu. Mahtavaa. Sitten meillä vielä tänne jää näitä, jää vielä ainakin muutama talo. Joo, nurkan taakse jää vielä sitten korttelia ja sitten tota boutique-hotellia. Nekin on lähtenyt vähän käsistä niiden koko. Elikkä niitä on vähän kasvatettu niiden kokoa ja sinne on tuotu vähän jotain uutta teemaakin sinne sisälle. Ne ei ehkä tästä perspektiivistä niin paljon näy, mutta se, että se kaupungin skaalan mukaan on vähän korotettu. Mun mielestä se on yksi mielenkiintoisimmista asioista, mitä niin kuin ei itse asiassa ennen näitä niin kuin tapahtumia ollut itse oikeastaan tajunnutkaan, että niin kuin, niin että modulaaritalojahan voi korottaa. Että siitä, ja ei ollut jotenkin itse ikinä törmännyt siihen, kun kyllä, vaikka nyt kuitenkin pidän niistä, niin ei ollut ikinä semmoinen niin läheinen, että en tutustunut tarkemmin, mutta on se kyllä niin kuin, pakko se nyt on myöntää, että kyllä se paremmalta näyttää noin. Että kyllä se on paljon niin kuin tuo siihen ilmettä siihen asiaan. Kuinka korkea tää on? Onko sä mitannut? On, kyllä. Se on 207 senttiä plus 13 sentin masto päälle. Elikkä se on että semmonen. Tulee se keskustamainen aspekti, eli kaupungeissa on erikorkuisia taloja kokonaisuudessansa. Niin tässä sitä saa päällä vähän leikkiä sitä omaa lapsuuden haavettansa, että kun on ihan arkkitehtinä joskus taave olla, niin tässä sitä voi toteuttaa ilman rakennuslupia. Kyllä, ehdottomasti. Kunhan vaimolta saa vaan luvan. Se on hyvä, se on aivan loistava. Hei, sit täällä menee myös juna. Tää on nyt kaksi Legon vakiosettiä, mitä on ostettu, kaksi junaa. Ja kun itsellä on 80-luvulta tosiaan niitä vanhoja Legoja, niin tähän on käytetty verkkovirralla toimivaa junarata, 80-luvun junarataa. Ja junaan on vaihdettu sitten noi sen ajan moottorit myös. Eli tää toimii 80-luvun verkkovirralla, ei tarvi pattereita enää. Ja se voidaan pyörittää niin kauan aikaa, kun vaan seinästä virtaa tulee. Ja kertoo myös jotain Legon laadusta loppupeleissä, kun mietitään miltä vuosikymmeneltä toi on, niin yli 40 vuotta myöhemmin, niin noi moottorit vaan toimii, ne ei mene rikki millään, ellei niitä pudota tai heittele. Että sattui semmonen haaveri viime messuilla, että juna putosi ja yksi moottori meni rikki, että se oli semmonen vähän reilu 50 rikki siinä kohtaa. Se on valitettavaa, mutta kyllä toi tuossa on paljon niinku totuutta kyllä, että se niinku nimenomaan, että Lego kyllä kestää siinä, että niinku Lego kestää, joo. Hei, mutta siis aivan mahtava, siis ehkä tälleen niinku täysin puolettomaisesti sanottuna, niin tää on yksi niinku hienoimmista teoksista, mitä täällä tänään varmasti on esillä. Ja olisiko täällä vielä jotain semmoista, mitä sä haluaisit erityisesti esitellä, koska mä ainakin mielelläni kuulisin vielä lisää jostain, jos on joku oma lemppari täältä esimerkiksi. No itse asiassa sanotaan, että no nämä puut, kaikki puut on mulle se lemppari, mutta sitten se toinen, mitä me ollaan tässä nyt harrastettu naapuriosaston Niinan kanssa, Niinan tuo omien lapsiensa leikoja 80-luvulta, niin tässä saa sen ihmiset sen käsityksen, miksi me ollaan aina messuilla vierekkäin, niin tää on se yksi mun lemppari.
Eli aspekti, tää oli iso kaupunki 80-luvulla. Ja sit sen jälkeen, mitä 40 vuotta myöhemmin, mihin se on kehittynyt. Ja miten nämä kaikki ajoneuvot, talot, tiet, mitenkä ne on päässyt sieltä alusta nykypäivään. Kyllä tämä on, ja tässä mun mielestä tulee aivan loistavasti tämä kontrasti nimenomaan esille, että täällä niin kuin näkyy nämä... Joo. Erityisesti tämä, mun mielestä tämä poliisi on jotenkin hyvin koominen, kun tässä on tämä vanha kottero ja sitten tämä kunnon svattiauto tuossa vieressä. Kyllä, niin joo, ja pakettia tai kuorma-autot siinä vieressä, niin. Että siinä on vanhan ajan kuorma-auto ja uuden ajan kuorma-auto. Niin kyllä. Siinä se kertoo vähän siitä kokonaisuudesta, että nämä kehittyy koko ajan sitä mukaan, mitä tämä kasvaa tämä harrastus ja... Lego myös mukana totta kai siitä kohtaa, kun ihmiset on innostunut harrastuksesta. Siis tuo tähän kyllä hyvin semmoisen niin kuin vielä semmoisen niin kuin informatiivisenkin puolen, että sen lisäksi tässä on se, että tässä on se niin kuin hullu O-efekti ja vaan tuosta niin kuin koosta, niin sitten semmoinen tulee myös semmoinen niin kuin suhteutus siihen, mitä on ollut, niin se on tosi hieno, se on tosi hienoa, pakko kyllä sanoa. Se antaa sen niin kuin sen käsityksen ja oikean skaalan siitä. Mutta Lego on kiva sinänsä harrastuksena, että sä voit tästä rakentaa ihan mitä vaan. Se ei ole yhtään vähempiarvoinen, teet sä sen yhden auton tai teet sä tämän koko sen kaupungin. Niin ne on kaikki kuitenkin niin kuin toisiinsa verrattavissa harrastuksena. Että ei se, mitä täällä on nuoria esittelijöitä, ne tuo niitä ensimmäisiä töitänsä ja siitähän se lähtee ylipäätänsä tämä koko harrastus.